Vain kaksi kierrosta. Tässä on noin nopeasti lähtee. Millä huijauksella se tuo aijaa oikein? Oi. Josta se nyt rotsaa. Oho, se meki. Joo. Oi, perhas. No niin. Nyt on tukit pitkän tietä. Ja Jonne saadaan kiinni vielä. Tosta napakasta. Ei perhana, kun siinä oli sähkötolppa edessä. Mikähän siinä nyt oli tiellä, kun tuota... Ah, moto on minun takaa. Tälläkään saa sut kylkkää. Se on hyvä, kun sä etukäteen sanoit sen, niin minä tiesin ottaa semmosen väistölinjan. Niin se olisi auttanut, jos ei se sähkötolppa olisi ollut tiellä. Oikeesti, millä lailla tuo huijaa tuo ulkomaalainen pellaa? Ei se noin paljon, kun siinä on koko ajan niinku nitrot täynnä, kun se... Oho! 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 Oi, saatiin. Osumaan. Vau. Ei ollut tahdu edes. Tänne kosta. Saako sitä brasiliaanoa edes kiinni kierroksen aikana? Kyllä se jollain lailla huijaa. Sillä se heti startista lähti jo semmosella vauhdilla, että... Tossa saa jotain rikottua. Ei, mutta siinä on se sama vauhti jatkunut koko ajan, että ei tuo... Ei perhana. Sieltä sujahti. Kannattiko? Putosit viimeiseksi ton takia. Voi kyllä tästä vielä puuta saadaan ohdotuksessa. Joo. Kuva joki tässä enää. Fastest up. Ja aika kirkkaasti.